Luterilaisuus on eriskummallinen pakkolukemisen kultti. Jo 1600-luvulla papit ja lukkarit hakkasivat suomalaisten puupäiden kivikoviin kalloihin ABC:tä, bibliaa ja katekismusta. Kansa ei silloin pitänyt lukukinkereitä palveluna, vaan rangaistuksena. Eihän silloin suomalaisilla ollut edes äidinkielistä kirjallisuutta. Mutta kenties kirkko laski jotain oikein hyvin pitkällä aikavälillä. Kenties lukutaito, edes ulkoa opettelemisen taito, oli Suomen yksi menestystekijä, joka myöhemmin mahdollisti kulttuurin talouden yhteiskunnan sarastuksen. Suomalaisuusliikkeen läpimurto, fenomania, aloitti sen sivistystyön, jonka päässä tai missä liian väliaikapisteessä on valtava laaja suomenkielinen kirjallisuus, muu kulttuuri ympärillä. Aleksis Kivi kirjoitti Seitsemässä veljeksessä, että lukutaito on ihmisarvomme alku. Siihen voi historioitsija ilman muuta yhtyä.